Eli totta tosiaan, ciao, meikäläinen tosiaan, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tosiaan pelaillaan survivalia. Ja me ollaan näköjään tällaisessa tilanteessa, että meille ei kuulu ääniä, joten palataan pian. Hei hei! Mä en tiedä miten se toimii, mutta ehkä se toimii vaan näin. Joten mä en itse asiassa saata lähteäkään pois. Katsotaan, jos mä saan sen näin toimimaan. Täällä on vähän teksturpakkeja laittaa niitä päälle. Mitä luulette? Musta tuntuu, että tää toimii. Mitä on ruma? Joo, toimi. Eli defaultiksi äkkiä takaisin vielä, niin sitten päästään pelaamaan. Katsotaan, kuinka pitkä video tästäkin tulee. Eli tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä, niin mä oon himassa, ja silloin kun tää tulee julki, niin mun pari aika lopuillaan jopa. Etten sanoisu. Okei, meillä loppu sienet just. Laitas ääniä vähän pienemmälle. Okei, eli mä ajattelin, että me voitais rupea rakentaa tätä seinää tästä. Onks meillä vaan laita puuta yhtään? On siellä. Se on tummaakin. Onks sieltä kiveä? Niinku sulotettuu kiveä. Tosiaan cobblestonea ja mulla on näköjään autochoppi päällä. Mä oon pelannut vähän eri versioilla, joten sen takia tulee tällaisia pieniä juttuja, joista en nauti kauheasti. Jatketaan. Eli toisin sanoen yllätyksiä. Kuka tykkää yllätyksistä? Kaikki. Ja mä mietin, että miten hän vittua kohta alkaa leikot tippua. Okei, eli tähän tulee kaksi kiveä. Sitten alkaa tästä tähän. Eli jos tästä tulee kaksi kiveä. Sitten tästä tulee. Nää on ikkuna. Tähän voisi tulla puomi. Tai tollanen niinku puupalikka tänne pysty. Itse asiassa tähän voisi. Mä päätin, että tähän tulee itse asiassa kiveä. Sitten tän yläpuolelle tulee. Tai tämän viereen tulee puomi. Ja sit laitetaan äkkiä tänne ja. Eiks meillä ollut lisää dirttiä? No tota. On meillä muuten, meillä on kiviä. Me voidaan vaan suoraan tehdä se. Kai täällä on laitettu samalla, joo. Okei, elikkäs. 1, 2, 3, 4. Ja 1, 2. Otetaan tää pois toistaiseksi. Ja sitten toinen kans. Waterbucket, MLG, oh my god. Joo, jatketaan. Sitten tähän pitäisi tulla se ikkuna. Ja nyt jatketaan. Joo. Taustaan, että multakin kuuluu. Miten tää on näin epäsymmetrinen? Hetkinen. En tiedä mitä mä teen. Jos tästä tulee 1, 2, 3, 4. Tässä on kaksi välissä. Mitä haluu, että se on näin. Mitkä tää on näin? Noin. Tää näyttää nätiltä. Mä en tiedä mikä teidän käsitys on nätistä, mutta on tarpeeksi nätti minulle. Haistakaa kukkanen, tää on kaunis. Ei oikeesti, tää on hirveen ruma, yhtä mielestä varma. Ja otetaan tohon toi. Ja tähän ikkunoita. Mä meillä on ikkunat toski. Nice. Eli tänään me kuvataan muutama survivali. Ja mä ajattelin, että mä kuvaan myös Survival Gamesia. Eli varautukaa siihen, että huomenna tulee etsin paskaa Survival Gamea. Ei kun ylihuomenna. Tää on meidän ensimmäinen video vasta. Miten me tonne on menossa? Kai me tarvii sieltä mitä. Tyn, tyn ja tyn. Ja sitten jatketaan tälleen. Mä nyt on harkitsennut, miten mä teen tän katon. Ja mä en oo saanut minkäännäköistä lopputulosta mun harkitsemiselle. Hienot rappuset teet semmoisen päivänpäin.
Mut siis mä oon ajatellut, että mä teen sen smooth stoneista ja sit jostain vähän muistakin materiaaleista. Logspike. Jatketaan. Okei. Elikkä me ollaan täällä, meillä on stackillinen smooth stoneia. Musta tuntuu, että tulee olla vähän haastavampaa, mitä mä ajattelin. Mutta kyllä mulla on suunnilleen yksi idea. Eli mä ajattelin tähän harjakatun. Näistä. Aloitetaan tällä pienellä määrällä, mikä tästä tulee. Eli 8 stairsillä. Eli jos mä ajattelin, että mä aloitan tästä, niin kuin näin. Voi jumalauta! Heti ensimmäinen, minkä mä pleissani, menee väärinpäin. Nice. Nätisti menee. Noin, ja sitten käydään hakettaa yksi mulkku päältä. Ja laittaa sitä. Nice. Sehän tulee näyttää nätiltä. Nätti setti kuumilla säkeillä. Okei, okay, toi kuulosti vähän perverssilta. Stackia 4 tuli. Ton ton ton. Sit tuli taas 4. Voidaan jatkaa itse asiassa vielä. 4 ja 2 ylimääräistä. Ja tuliko sieltä kiviä liian vähän. Hyi tollaset. Semmosta niinku neljön muotoista. Hyi hyi hyi. Fuu fuu. Mä ajattelin, että mä vedän tätä vielä yhden niinku alaspäin torvittaessa, mutta mä epäilen, että siihen ei välttämättä ole tarvetta. Tän tulee mennä aika paljon kiveä. Voi jumalauta! Laitetaan se tätä kautta sitten. Tässä jos mennään tästä. Menihän se. Tää näyttää tällä hetkellä varmaan vähän tyhmältä, mutta eiköhän se tule ihan hienolta tästä näyttää loppujen lopuksi. Loppujen lopuksi ei välttämättä ollenkaan, mutta... Jatketaan. Eli meillä on 21 jäljellä, oli äsken itse asiassa. Sitten otetaan tää täältä ja mennään tähän alas rakentaas näköjään sittenkin. Toki mä olisin halunnut olla tullut ylhäällä. Tää on paljon nopeampaa. Mut sit mennään alas, et mihin mä kävelen. Tää on vähän perseestä sinänsä. Mennään, et meneekö ne oikein siellä, mutta... Nyt sit vittu oikeesti. No näytti menee vaan ainakin oikein. Okei, okay, nice. Mulla tuli vasta 12. Jos tulee 12 noita. Eikä 14 noita. Ja 12, koska mulla oli 2. Niin kuin oli taas. Ja jos tässä nyt loppuu, niin meidän pakko käydä hakee vähän kiveä tosta meidän luolastamme, joka on tossa. Mutta samalla mä harkitsen, että jos me nyt haetaan kiveä, niin me tehdään myös joku toinen juttu, josta tuntuutte ehkä vähän enemmän pitää kuin kivestä. Kives. Ja nyt me voitaisiin ottaa suohdit käteen. Ja laittaa dynamic lightsit päälle. Koska mä pelasin 1.8.4 Mineplexissä niinku eilen, niin tota, sen takia se bugittaa tolleen. Ja se nyt sattuu olla ainoa versio, missä mulla oli Optifine silloin. Koska mä kävin resettaa mun Minecraftin vähän aikaisesti, että mä saan paremman FPS, ja se toimii. Sitten mä unohdin ladata yhtään Optifineja. Sitten mulla oli 1.12 Optifine mun koneella tallennettu ja 1.8.4 Optifine mun koneella tallennettu. Joten joo. Se on ihan kiva versio, se kyllä pystyy pelata ihan hyvin. Mä tiedän mikä siinä sitten on, että ei pysty. Ja mä en edes tiedä mitä versioita niitä niinku erilaisuuksia on tullut 1.8 aikana. Mä en edes huomaa 1.8.0 1.8.9 mitään eroa. Ehkä jotain lievää bugi updateja, että niin jotkut asiat ei välttämättä bugaa, mutta emme niitäkään oikeastaan kunnolla, joten jatketaan syömistä.
Meillä on stakki kiveä, hakataan tää pikki loppuun. Ja sit me voitais olla valmiita. Ja juu. Paljon tässä on vielä käyttöä? 25, eli me saadaan about 25 kiveä. Tää on 26 about vielä, joten joo, jatketaan. Kunhan se on kiveä kiveä, eikä tollaista saatana graniittia. Tää on de sitten. Mä en koskaan ota niitä. Lol. Joo. Katsotaan, keretäänkö me tässä jaksossa vielä itse asiassa tekee mitään uutta. Mut kyllä mä luulen, että me kerätään, koska tää pikki ajo nyt. Aha, täällä alkaa aurinko laskea. Jos me laitetaan nää sulamaan. Ja sulamaan, paistumaan, kokkaantumaan. Enpä ole väärässä. Niin tota, eiköhän silloin toimia. Laitetaan nuo aironitkin tonne, ei me niitä tarvita nyt. Ja mennään nukkumaan. You can only sleep at night. No mikä vittu nyt on? Nyt on sit niinku... Koska night... Ei kun night on myös ilta Englannissa. Ja sit mä oon mitä vittua? Miks mä en pysty? Joo, ehkä mä pystyn nyt. Ah. Noni, eli oli parista sekunnista kiinni, etten päässyt nukkumaan. Saatana. Pilkun piilaa ja... Noni, ehkä me jatketaan. Eli meidän seuraava täski olisi semmonen kiva juttu nimeltään... Ette ikinä arvaa. Voi piipei pitää nyt tehdä noin. Tästä joku varmaan jo arvaa. Sitten portti. Sitten näin. Sitten on uudelleen näin. Sitten näin, näin. Ja. Näin, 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 näin. Näin, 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 näin. Mulla loppuisi puut kesken. Mennään jatkamaan. Koska meillä on semmonen task, mikä meidän pitää tehdä, ja me tarvitaan myös kuokka siihen. Oliko meillä kuokka jo tehtynä? Mulla olisi jotenkin semmonen muistikuva, että me oltais saatu kuokka siinä aloituksessa. Mut ei kai se. Mikä, mitä me puukuokkaa tää? Joku hetken. Onks mun kaikki kivet tuolla? Kyllä ne sitten menee kaksi sitä paitsi. Aari, mikä logi. Jatketaan. Joo, eli meidän seuraava tehtävä olisi rakentaa johonkin kai tähän. Tän kukkulan tilalle. Semmonen juttu nimeltään farmi. Viljofarmi. Näin niinku yksinkertaisesti sanottuna ja joo. Näinpä siis teemme. Mä olisin voinut myös tehdä tästä Iron Lapion suoraan, olisi vähän ollut nopeampaa. Mut sit jos me ollaan joskus saatu tääkin rikki, niin me ei varmaan kerrota ei kerrota aloittaa ennen ensi videota. Eli ennen ensi videota tää on rikki. Kyllä, mutta ennen ensi videota me ei aloiteta tätä farmia, tai farmin tekoa, joten anteeksi tästä ja kohta sanon hyvästi teille, kunhan olen saanut rikottua sen, niin mun piti tehdä tästä tää eikä Iron kuokkaa. Ja mä ajattelin. Te voitte kertoa MPn tästä talosta, toi on vähän niinku yksinkertainen kyllä, mutta se on ihan jees mun mielestä. Joo. Eli mä ajattelin jotain pientä yläkertaa ja alakertaa sinne pesätä, mutta katsotaan. Sinne jää aika iso tila ton harjakaton jälkeen jopa sinne yläkertaankin. Tai no, ehkä, jos se nyt tulee yläkerta. Mä ajattelin, että mä tein semmonen pienen porraskammion sinne. Siitä saa lähteä sit ylös tai alas. Voitte kertoa MPnä siitäkin. Joo. Jotain just tapahtui, mutta onneksi tää kuvaus ei lopettanut. Huh. Mä oisin ollut niin vihainen. Laitetaan game mode äkkiä tosta mun näppäimistä. Mä en painu Windows-nappulaa, koska mulla oli tupla V ja hiiren nappula pohjassa. Jännä. En tiedä. Laitetaan. Vitsi mä kuumottaa, että se tapahtuu uudelleen ja nyt tää frapsi crashaa, koska se ei
toimi silleen, että voi vaan hypätä pois pelistä ja se jatkaisi kuvaamista, koska yleensä se crashaa mulla silloin. Ja sit se korruptoituu se video. Ja se on perseestä. Eli nyt mä kuvaan vielä yhden survivalin kai, ja sit mä voisin kuvata yhden Hunger Games ja yhden Pretty-Casin. Sit tota, kun mä tuun riparilta, niin mulla on sit niinku video valmiina just sillä päivällä, että mun ei tarvitse sen 12 aikaa, kun mä oon vielä himassa päivällä, niin rupee väsää videota 2,5 tunnissa silleen, että se on valmiina opattavaksi. Ei tuu tapahtumaan rendaamissa, ehkä menee just sen verran. Videos. Joten tostakin kuulette, että kuinka paljon mä panostan näihin videoihin. Ja joo. Varsinkin näihin muutamaan, mitä mä oon nyt tässä tehnyt. Mitä mä oon jotain 10 ehkä. Tai 9. Säätän nyt teille tässä muutaman päivän aikana. Ja tää on viimeinen päivä, kun mä kerkeen tehdä, koska mä lähden huomenna sinne leirille. Vähän kuumottelee, koska en oo ennen ollut riparilla, eikö se aika selvää? Joo, no rikotaan nää tästä nää muutama ja sit mä sanon teille heivat ja hyvästit ja olette rakkaita ja jotain lievää vastaavaa ja vastaavaa. Jaahas, eli totta tosiaan kiitos kun katsoitte tätä mun videon. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Mulla ei ollut oikeastaan tällä videolla muuta. Jos joku huomasi, mä vaihdan mun skinin takaisin. Ei mulla muuta, se on rovidasta, se olisi kuitenkin vaan ciao.